No niin, tästä lähtee tämmönen kauan pyydetty video. Kuinka voi tehdä kerrostalossa telkkareita ja jakojuttuja, niin näin se onnistuu. Monta lähtöä, tämmönen perusjuttu. Saavu kaapeli muun molemmia. Siinä on tuloa ja lähtee. No se onkin laista. Ja tämän kaapelimalli nyt tämä mielestäni. Niin itse asiassa niin löytyy lisää, mutta siitä tehdään sitten erikseen video, joo. Tässähän mun oli kaapelimoneemit ja telkkarit, nyt on vähän siirtty parempiin malleihin, mutta siinä on semmonen valmius sitten Paten asunnossa, joo, siinä on myös ollut aikoinaan, ja se onkin laista telinätäkin vuosien varrella, tossa on ollut kaiken moneemeita, nyt siinä on live-kamerakin löytyy sieltä sitten, joo. Nyt mennään tämmöteellä. Studiossahan pitää olla vähän johtoa. Ja suppareita. Näin se menee. Tänne piruskytkenä pitää olla joka pojan varustushomma. Saa valita TV:tä. Paremmin kiinni. Täällä on ihan asianmukaiset liittimet, ei mitään y-haaroja, vaan ihan oikeasti tämmönen näin. Tällä sitä päästään eteenpäin. Tää on niinku numero yksi. Tällä sitä pitää niinku mennä eteenpäin. Ei mulla taas muuta. Heippa keikka.